Tehdäänkö tää nyt selväksi? Mä oon vapaa, kun tää tie on tehty. Oliko se homman nimi? Niinhän nuo taisivat sanoa. Okei, pois alta. Nyt rupee tulee tietä. Ne on tehty! Tehty? Vasta tunti on kulunut. Tehty. Hei, se on siinä. Sanokaa kiitti, niin mä nostan kytkintä. Muuta ei tarvi sanoa. Hei! Mä oon eka tällä uudella tiellä! Wow! Toki kamalasta kriitiä! Se näyttää kamalalta. No eipä ainakaan erota joukosta. Kuka sä luulet olevas? No, Doc sanoi, että kun mä oon valmis, mä oon vapaa. Se oli diili. Diili oli, että kunnosta tien. Et pahenna sitä. Kuorittua pois. Aloita alusta.